Mut me on aina käytänyt, me ei syse tai same. Mm. Kyllä. Niin, meillä ei ole varaa oikeastaan olla pois tästä. Mitä me voitetaan sillä, jos me eristäydytään Euroopasta? Meillähän tulee tullimuuri tähän itärajalle ja sen jälkeen, jos jotain konflikteja tulee, niin me ollaan taistelutannerta. Ruvetaan sieltä Saksasta määräämään ne asiat, pieni porukka määrää. Niin. Mutta kun tässä Venäjän vieressä ollaan, niin ei paranisi yksin jäädä tänne. Tulee sellainen mielikuva, että toiset määrät, että sä teet nyt näin, että sinun käsketään tehdä näin ja se ei tunnu mukavalta. Tuleeko tänne kaikki rikolliset, huoret, huumeet? Se ei tuo meille Suomen mitään tulevaisuudessa mitään muuta kuin verta, hikeä ja kyyneleitä ja ruumeita isokas. Ei ole yhtään vaikeuksia. Ei. Äänestämisessä. Ei tarvitse päätä vaivata. Hyvää myöhäistä tiistaita. Tässä tulee ajankohtaisen kakkosen Eurooppa-ilta. Hyvää iltaa. Kuten nuo haastattelun pätkät osoittavat, lähestyvä EU-kansanäänestys on herättänyt monenmoisia pelkoja ja toiveita suomalaisten mielissä. Suuri osa kansalaisista ei tiedä vieläkään, miten äänestää sunnuntaina. Olemme seuranneet... Solidaarisuuden ajatuskin tässä taustalla on, että kyllähän meidän pitää ehdottomasti ammattiliikkeessä kansainvälistä yhteistyötä ymmärtää ja tukea, eikä siihen suhtautua nyreästi ja keskittyä vaan omien asioiden hoitamiseen. Nyt puheenvuoro miehelle Euroopasta, eli Alexander Stubb. Kiitos. Joo, ehdottomasti mä olen sitä mieltä, että kun me katsotaan ensin etäsopimusta, me katsotaan sen jälkeen meidän EU-neuvottelusopimusta, niin tässä tulee olemaan erittäin suuri psykologinen vaikutus. Eli tulevatko eri yhdistykset, yritykset, järjestöt, eli eri kulttuurit Suomen suuntaan pelkästään etäsopimuksen myötä. Ja en usko, että he tulevat siitä tekemään, vaan me jäämme psykologisesti tämän niin sanotun alueen ulkopuolelle, ja silloin meillä on erittäin vaikeaa vaikuttaa joko päätöksentekoon tai mihinkään muuhun. Ei, me tulemme tähän imago-kysymykseen. Niin siitä seuraa työllisyydelle entistä vaikeampia asioita. Tässä on eräänlainen ketjureaktio aivan selvästi. Eli tämä tarkoittaa sitä, jos me haemme stabiilia markkinoita, meillä on oltava hyvinvointivaltio. Ja tämä taas toisaalta tulee vaikuttamaan tulevaisuuteen monella tavalla. Tämä hyvinvointivaltio, joka me ollaan rakennettu, riippuu myös niin sanotusta avoimesta markkinataloudesta, sen jatkuvuudesta. Eli nämä on kaikki erittäin toisistaan riippuvia asioita. Me emme voi yksinkertaistaa niitä millään tavalla. Nyt Katriina. Subsidiariteettiperiaate, josta meillä on paljon puhuttu. Mutta viime kädessähän kuitenkin EU:ssa päätetään siitä, missä sitä saadaan käyttää. Se on kaunis periaate, mutta minusta toimii ainakin äskeisen filmin mukaan erittäin huonosti. Ja toinen asia on se, että kyllähän tämä järjestelmänä jo Suomen päässä, jos se toteutuu, niin siirtää päätöksentekoa hyvin merkittävällä tavalla kansanvaltaisesti valitulta parlamentilta ensin hallinnolle, joka valmistelee virkamiesten toimesta komiteoissa asiat, ja sen jälkeen sitten ministerineuvostolle, jolloin päätökset tehdään kyllä suomalaisittain katsottuna varsin kaukana, tehdään salassa, jolloin ei voi olla tämmöistä kontrollia, mikä kuuluu normaaliin parlamentaariseen demokratiaan. Ja tämä on minusta yksi niitä keskeisimpiä asioita, jonka takia siellä sitten on kyllä helppo tehdä aika paljon sellaista, mitä täällä ei edes tiedetä. Niin nyt on puhuttu siitä, että ollaan tekemässä tämmöistä ikään kuin virkamiesten Eurooppaa. Virkamiehillä on erittäin suuri valta. Sehän se on suoraan tästä, koska ja sen takia Suomessa virkamiehet on innokkaasti sinne menemässä, koska heistä tulee huomattavasti merkittävämpiä vaikuttajia kuin tähän saakka. Niin Alexander Stubb, sinä puhut tuossa, kun ennen ohjelmaa keskustelimme, että sinulla saattaisi olla ambitioita, kunnianhimoja mennä töihin EU:hun. Oletko sinä niitä tulevia virkamiehiä, jotka siellä valtaa käyttää? Sitä en tiedä. Mahdollisuuksia on monia sen jälkeen, kun olen opiskeluni loppuun saattanut. Mutta noin yleisesti, jos puhutaan, että virkamiehille siirtyy valta, en ole ehkä ihan samaa mieltä, koska uskon, että tässä on kysymyksessä niin sanottu monitasopeli. Meillä tulee olemaan ylikansallisia ja kansallisia vaikutelmia poliittisessa dynaamisessa järjestelmässä, jotka toinen auttavat toistaan siirtävät eteenpäin. Viime kädessä kumminkin päätösvalta on mielestäni tällä hetkellä ainakin ja tulee ehkä olemaan tulevaisuudessa ministerineuvostolla. Nämä ovat demokraattisesti valittuja henkilöitä omiin paikkoihinsa ja siinä mielessä niin en kyllä usko, että suurin osa vallasta siirtyy virkamiehelle. Tietysti eräänlainen tilaisuuksien ja päätösten valmistelu tapahtuu alemmalla tasolla, mutta sekin tapahtuu suomalaisten virkamiehille. Se on kaikista tärkein. Se, mitä annettavaa Suomella on EU:ssa, niin se on hyvin koulutetut naiset. Ja minusta se on helppo yhtyä. Kysyisinkin Elisabeth Rehniltä tasa-arvoministerin roolissa, että missä muuten viipyy meidän naispuoliset komissaariehdokkaat?
Tämä on asia, jonka minä olen monta kertaa jo tuonut esiin. Ja en ole nyt kauppaamassa itseäni, koska en ole kiinnostunut. Joten tulkoon nyt sanottua tämä niin, että ei tule minkäänlaisia harhakäsityksiä. Olen ymmärtänyt, että tuolla tasa-arvopuolella on todellakin listattu. Ja oli helposti löydettävissä parikymmentä pätevää hienoa naista eri puolilta Suomea, eri puolueista, puolueiden ulkopuolelta. Ja tässähän meillä todellakin on jotain erityistä annettavaa. Kaikella kunnioituksella arvon herroja kohtaan, niin teidän kaltaisianne on 13 tusinalla tuolla Euroopassa. Mutta todellakin nämä hyvin koulutetut suomalaiset naiset, niin niitä on kyllä vähän harvemmassa. Ja siinä me voisimme tuoda oman lisämme. Vaikka komissaarina. Aleksander aika rientää, nopeasti, aika rientää. Puheenvuoroja on pitänyt niin paljon tältä puolelta, että nyt annamme Alexander Stubbille puheenvuoron. Ihan varmasti. Naisten asia on minun mielestä erittäin tärkeä. Se on ehkä se, jota minä korostan itse suomalaisena ulkomailla ollessani. Painotan aina sitä, että Suomen eduskunnassa on 40% naisia. Haluaisin vielä puuttua hiukkasen keskusteluun siinä mielessä, että meillä on ollut erittäin markkinatalouspainotteinen keskustelu illalla, mutta meidän ennen kaikkea muistettava, että Eurooppa ei ole ainoastaan avoimia talousmarkkinoita, direktiivejä, vaan se on ennen kaikkea kulttuurin rikkautta, se on yksilöitä, eteviä kansallisvaltioita. Ja tällaisessa yhteisössä Suomi pystyy ainoastaan vaikuttamaan korkealla omanarvon tunteella, aktiivisuudella, kovalla työllä. Eli Suomi pystyy vaikuttamaan Euroopassa ainoastaan Suomena, ja suomalainen on kunnon eurooppalainen ainoastaan suomalainen. Eli sinä haluaisit pitää paljon. Nyt haluaisin pyytää sitten Suomen EU-jäsenyyden innokkaimpia kannattajia esittämään strategian sen varalle, että mitä tehdään, jos Suomi jää ulkopuolelle. Haluatkin. Niin, vihoviimeinen strategia. Ensin ehkä joutuisimme toteamaan sen, että visio Suomesta länsieurooppalaisena maana olisi tavalla tai toisella murtunut. Ja joutuisimme jälleen tavalla tai toisella integroitumaan itäänpäin, minkä me tulemme tietenkin myös EU:n sisällä tekemään, mutta meidän olisi jatkettava rakentamista jollain tavalla uudestaan itäänpäin, se olisi meidän harvoja mahdollisuuksia. Eli nyt on todettava sellainen seikka, että yö on tullut ja 2 tuntia on vierähtänyt. On aika kiittää teitä kaikkia keskustelusta, samaten kiitämme katsojia, sunnuntain jälkeisessä Suomessa tavataan. Ja toivottavasti olette saaneet lisää aineksia ja eväitä vaikean päätöksen tekoon, mutta luoja meitä varjelkoon siitä, että olisimme teitä neuvoneet, sillä kuten Oscar Wilde on sanonut, on aina tyhmää antaa neuvoja. Hyvien neuvojen antaminen on kerrassaan kohtalokasta. Hyvää yötä, nukkukaa hyvin.